No niin, morjesta vaan. Tehdäänpä taas tämmönen kastiketuunaus, chilikastiketuunaus nimittäin. Tuossa viime viikolla tämmöstä tarttu K-kaupasta ostoskorriin. Ihan hyvän makuusta sinänsä, mutta eihän tässä ole tulisuutta paljon paskaakaan. Sokeria sen sijaan löytyy peräti 58 grammaa sadasta, eli aika imellää on. Sanoisin, että maun puolesta 6/10, tulisuus alle 1/10. Ja yleensä väkeviä chilikastikkeita pitää laimentaa ketsuppiin tai muuhun, että ne tulee käytettyä ainakin meikäläisellä. Mutta tässä tapauksessa pitää tehdä päinvastoin, eli tätä pitää vahvistaa, että tätä kehtaa ylipäätään käyttää. Ja siihen käytetään tuttua ja turvallista poppamiehen habaneroa. Kyllä vain. Siitäkin on aikaa, kun viimeksi tätä maistanut ainakin parisen vuotta. Ihan uusi pullo siitä ja ei muuta kuin avataan tämä. Se on tulleen reilu puolilleen, olisiko suunnilleen. Otetaanpa tästäkin tämä pois. Tai ensin ravistellaan vähän se. Noin. Sitten otetaan tuo sinetti pois, niin tulee paremmin. Ei muuta kuin sinne vaan. Ei ihan täytteen laiteta, että sekoittuu paremmin. Tuolle on varmaan aika sopivasti. Sitten vaan ravistellaan ja jonkun aikaa odotellaan, että se muhiutuu siinä hyvästi. Palataan pian. No niin, ja nyt se makea chili-ananas kautta poppamies habanero sekoitus on siinä muhinut ehkä pari minuuttia. Ei kauvaa. Ei sen kauempaa. Ja nyt maistellaan, että minkälaista tässä tuli. Ihan tuosta vaan lusikkaan. Ei nyt älyttömästi laiteta, jos se sattuukin olemaan tulista. Liian tulista. Niin sanotusti. Johan alkoi olemaan potkivuutta tässäkin. Jos se poppamiehen habanerokastike on itsessään semmonen 5/6/10 tulisuuveltaan, niin kyllä minä sanoisin, että tämä sekoitus on ainakin 4/10 omasta mielestä. Vähän kurkkua ja kutittelee tuo tulisuus. Ja tässähän luki alun perin, että keskivahva. No, se oli ihan vitsi. Mutta nyt se on keskivahva, kun sitä on vähän terästetty. Otetaan vielä siitä vähän se. Joo. Voisin sanoa, että 8/10 sekoitus ainakin. Ellei jopa 9/10. Nyt on hedelmäisyyttä ja semmoista sopivan tasosta tulisuutta mulle. Eli ei liian voimakasta, vaan semmoista just sopivaa. Tällä tavalla tulee kyllä käytettyä ihan varmasti.